No niin, pelekani jatkuu, kun hommi päästi, niin otettiin kaveria Jaattiselle 3 kiloa paakkuun, niin että haakkuri, minulle se kuuluu, minulle se palkinto, se on minun palkinto, se pelikani, että valtava on pelikani ja on turskaa Suomessa, on, tässä on 10 kiloa yhdessä, niin mä haluan pelikani, että tervetuloa Länsi-Suomeen, jänkkänä joikutti.